päivän enää alkaa. Onko ihanampaa aamua kuin tää? Silmäs kun sä aukaiset, kohta ulos vilkaiset. Nousemista tahdot pitkittää. Voiko ihanammin loikoilua jatkaa? Onko ihanampaa tapaa niin kuin tää? Päivä paistaa kirkkaimmin, linnut laulaa meillekin. Sulle kuiskaan edelleen sä jää. Olla vain nyt hiljaa, pidän kättäs kädessäin. Saan sun päätä silittää. Miten olis ylös nousun laita kultasein? Aika alkaa uusi päivä tää. Voiko ihanammin päivän enää alkaa? Onko ihanampaa aamua kuin tää? Rakkaimpani vierelläin, ihan hiljaa lähelläin. Onko ihanampaa niin kuin on tää? Make the ground shake.
Tervetuloa tänne meidän Mäntylän lukioon. Pahoittelut, te olette vähän aikaisessa, niin opettajat ei ole paikalla vielä, mutta kyllä, te tulette kyllä tutustumaan heihin. Check this out. Siis nyt ensimmäisenä lähdetään tuonne yläkertaan, seuratkaa perässä. Täällä on meidän rakas opettajamme Karoliina. Hänellä on varmaan tunti kesken, mutta häiritään nyt ihan vähäisen, ei se ketään haittaa. Oliko kukaan prouvissa viime viikolla? Mitäs sulle kuuluu? No niin, tässä olisi teille tämä kirje-essee, mikä teidän pitäisi kirjoittaa huomiseksi, että pitää lukea elämänkertakirja ja sitten kirjoittaa siitä semmoinen essee. Hei, olkaa hiljaa! Ja sitten Teemu pitää meille oman puheensa, kun hän on kerrankin täällä paikalla tällä tunnilla. Matkailu. Se on kivaa. Sitä voi tehdä, jos on rahaa. Ja minäkin olen matkailut joskus. Eli minulla on ollut rahaa. Mutta mitä kaikkea matkoilla voi tehdä? Matkoillahan voi mennä esimerkiksi rannalle makoilemaan. Matkailkaa tekin. Kiitos. No niin, sitten seuraavaksi tehdään kättelyharjoituksia. Mulle tuli tuosta kättelystä yksi hauska juttu mieleen. Otapa sellis tuosta noin kirjan. Demonstroin teille tämän kättelyn. No niin, eli tärkeää on reipas puristus, sopiva, ei liian kova. Okei, mä kokoon itteni. Olipas siellä eksoottista. Mennään seuraavaksi tähän ruotsin luokkaan näin loogisesti. Meidän lukio on tosi looginen ja järkevä. Nyt mennään Hartikaisen luokkaan. Sielläkin on varmaan tunti menossa, mutta ei anneta häiritä. Vierailijat on aina tervetulleita keskeyttämään tunnin. Joo, tidigare kunde jag, niin siitähän tulee se det a pitkä. Ja sitten kun täällä on tää tyska så bra, niin sittenhän se liittyy kumminkin siihen Zlatan, niin silleen, kyllähän te tiedätte sen. Sitten Venäjä, ja siihenhän kuuluu se spotpa kumminkin siihen. Jos muistatte spotpan, se ollaan harjoiteltu moneen kertaan. Joo. Sitten Lulu, haluatteko tietää yhden tarinan Lulusta? Se kerran jäi niin telkkari taakse kiinni ja jumi. Joo, mitä sitten? Sittenhän täällä oli kruvi. Tää on tärkeä osa teidän opiskelua. Kumminkin se tuo motivaatiota siihen. Ja sitten mitäs vielä? Joo, köketedet är. Ja se kuuluu sitten tänne moottoripyörän huolto-osioon. Huomaatte? Ja sitten täällä Karilla nyt ei ole mitään tekemistä minkään kanssa kumminkaan. Paitsi sitten jos puhutaan lapsenhoidosta, niin sitten siinä. Klätterklubbar.
Ja pojat, mitä sitä tarkoittaa? Häh? Mikä sana? Meillä on kirja. En mä kyllä tiedä. Sofia varmaan tietää. No en mä kyllä tiedä. No miten niin et tiedä? Me kirjoitettiin toi 13 verbimonisteen oikeaa yläkulmaa 8-luokalla syksyllä ennen joulua. Joo, ja sitten tehkää nämä kaikki tehtävät. Muistakaa sitten konsukieppre ja ärnifäätika. Seuraavaksi lähdetään tutustumaan tonne West Coastiin, eli länsirannikkoon. Siis tärkein kielemme englanti. Mennään! Hei, kattokaa, mä löysin eilen illalla YouTubesta ihan mahtavia kissavideoita, siis tunnin ajan kissoja joka puolella. Sitten ne on silleen... Kattokaa nyt, katso! Hei, kattokaa nyt, kattokaa tota. Olkaa hiljaa! Miten mä pukisin sitä? Ai niin, mitä tänään on ruokana? Tonnikalavuokaa. Tonnikalavuokaa! Ja sitten mennään opiskelemaan uskontoa rouva Marja Liljeströmin luokkaan. Joo, kyllä näin me tehdään. Uskonto on kaikkein lempiaine, kun ei siellä tarvitse mitään tehdä. Mamma. Joo, niitä Lionsmuroja, tuon kaupasta.
Hei. Etkö saanut opiskelupaikkaa? Ei hätää, et ole yksin. Meillä on sinulle ratkaisu. Välivuosi. Lisätietoja sivuillamme www.välivuosi.fi. Etkö ole löytänyt naista? Meillä on ongelmiisi ratkaisu. Moi! Batman-nimpparin avulla onnistut. Tytöt, tulkaa kyytiin! Muuten, hei, soitetaanko Jorelle, että tulee mukaan? Joo, oota, mä etin sen numero. Joo, totta kai mulla on sen numero. Oota nyt vähän aikaa, kun mä laitan sen. Oota, missä se on? Jorma. Eikä se ole siellä ihan ekana. Moi moi. Hei Jorma! Hei, lähetkö tonne liikenneympyrää pyöriskelemään? Joo, nyt ei pääse. Ai et lähe. No, Syy, opoilu. hei, no hei sitten. Toisella kertaa. Hei. Moi ei. Kyllä minäkään käydä siellä jumpassa. Hei, joo, en minä. Olekin se. Baby, don't hurt me. Don't hurt me. No more. Baby, don't hurt me. Don't hurt me. Hei, mitä? Hei. Mira tuolla. Mira tuolla. Mennään tänne. Hei, sä vaan. Mitä? Lasit ihan huurusen. Jahas, Paranomin pojat tulossa tänne meidän panttipataljoonan luo. Alokas Taumala on näemmä unohtanut paitansa. Ei. Kenttäoikeus. Oi ei, sehän on pommikone. Siinä meni kenttäkeittiö. Ja Paranovin pojat tulossa. Ei. Moikka, Joro. Jaa. Joo. Oisko se Jorma paikalla? No, sinne ei ehkä nyt kannata mennä. Ai ei kannata. No me mennään sitten opettajahuoneeseen. Kiitos, hei! Hei, sitä teemapäivästä perjantaille, että voidaanko kuuluttaa?
Ei. Voidaanko pitää kokous? Ei. Voidaanko? Ei. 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 Tiedättekös, missä entisissä Itäblokin maissa oli sallittua eläimiin sekaantuminen? Ainakin Suomessa, Norjassa, Thaimaassa ja Yhdysvalloissa. Niin, harvoinpa näkee. No, Jyrki, minkälainen aloituskokoonpano oli Itä-Saksalla Münchenin olympialaisissa 1972? Minna. Minna. Hei, onks tää taulu hyvä? Pitäisikö tää vielä parantaa jotenkin? Siis tää on aivan täydellinen. Siis tää on selkeätä modernismia, kun kaikki nämä vaakaviivat täällä ja elämää selkeästi täälläkin. Kaikki on niin tarkkaan mietitty. Siis tää on ehdottomasti sun kaikista parhain työ, mitä oot tehnyt täällä. Ja siis sä oot todella paljon kyllä edistynyt tässä. Et voinko mä laittaa tää vaikka seinälle täällä? Ja sä voisit tehdä enemmänkin just tän aiheisia. Niin. Olisiko tää nyt hyvä? Siis kyllä sun pitäisi vähän edes yrittää, jos sä haluat tästä minkäännäköistä kurssia saada. Siis kummin päin tää edes oikein on? Eihän tässä ole mitään niinku ideaa. Tee uus! Todella hieno tääkin. Just tämmösiä pieniä kohtia täällä, mitkä on vähän epäselkeitä ja kaikkea tällaista. Hieno on kyllä. No niin, meidän rakkaat oppilaat menee nyt syömään, joten eiköhän mekin mennä mainostauolle. Minä olen Eki ja tässä on Jorma. Ja tämä on Ekin parturi. Päivää. Maari Matalapaine täältä Abiturientien uutisista. Ja historian luokassa 40 astetta pakkasta löytyy ja sitten Ruotsin luokassa normaalisti myrskyä oikein hurjasti ja Äikän luokassa sitten paistaa aurinko ja kukkasia on ja kaikkea mukavaa. Luonnontieteiden alueella on orograafisia sateita ja sitten siellä välitilassa on erittäin kuumat ja kosteat paikat ja Mediatekissa panataan niin kuin Barcelonassa normaalisti. Kiitos! Juu, juu, juu. Juu, juu, juu. Juu, juu, juu. Juu, juu, juu. Ja täällä opettaa sit myös meidän pätevämpi pikku Artumme, terveystiedon ja liikunnan opettaja. Moi. Joo, eli tämän päivän ohjelmassa olisi sitten erilaiset ehkäisytavat
Eli... Kertokaapas niistä. Eli halusko joku antaa esimerkin? No kondomi. Mehän voitais katsoa nyt tähän liittyvä video. Protex Classic on sileäpintainen luonnonkumista valmistettu peruskondomi, niin sanottu kondomien klassikko. Kondomin käytössä on tärkeää muistaa muutama asia. Voi harjoitella käyttöä jäykistyneen peeniksen päälle tai vaikka kurkulla. Avaa paketti varovasti käsin, älä käytä mitään apuvälineitä, kynsiä tai hampaita, jotta kondomi ei mene rikki. Rullaa kondomia auki sen verran, että näet sen olevan oikein päin. Mikä on koealue ja sen punainen lanka? No en mä nyt osaa suoraan mitään sanoa, mutta varmaan kaikki kurssilla käydyt asiat. Eli koko kirja ja videot? No joo, suurin piirtein. Tervetuloa tänne meidän luonnontieteiden siipeen. Tässä on meillä ensimmäisenä biologian luokka, mun henkilökohtainen lemppari. Odotetaan nyt ensin, että opettaja tulee paikalle. En mä tiedä. Oppilaat. Hyvää huomenta. Istukaa. No niin, tällä tunnilla treenataan vähän solubiologiaa ja ekologiaa. Ja muistuttakaa, että mä annan tämän eväslistan teille yökokeita varten ensi tunnilla. Ja aloitetaan. Elikkäs ATP. Mäpäs havainnollistan ATP:tä. Eli kun ATP ladataan soluhengityksessä, niin silloin se energia saadaan käyttökelpoiseen muotoon. Ja kun ATP kuljetetaan lihaksiin, niin silloin se energia saa käytettyä. Muistakaa, että biodiversiteettiin kuuluu geneettinen monimuotoisuus, lajien erilaisuus, vaikka sateenvarjolajit, lajien lukumäärä, taksonomisten ryhmien määrä. Eli jos teillä on ruokapöytä, jossa on 21 eri lajia makkaraa, niin se ei ole yhtä hyvä kuin teillä olisi riisiä, perunaa, kanaa. Vitsi, tänään oli muuten hyvä keli pyöräillä. Muistakaahan liikkua ja syödä terveellisesti. Kertokaapas joku, miten refleksi toimii. Tolleen se toimii. Voitte poistua. Vesa on tommonen säikyttelijä. Mutta joo, nyt mennään tänne fysiikka, kemian ja pitkän matematiikan luokkaan. Te ootte kyllä ylivoimaisesti mun pisimpää kestänyt ihmissuhde. Ja paras sellainen. Oho. Nyt aletaan sitten derivoimaa. Meneekö tää menu 31? Joo. Mut mä otan eka snapin. Hymyä. Hei Jaakko, muuten, mikä on erikoisin paikka, missä oot derivoinut? Aika paha. Oisko ehkä viime juhannuksena Minin takapenkillä?
Onko sitä edes opetettu meille? Ei välttämättä, mutta nyt on. Jaakko, autatko mua derivoimaan yhden käyrän? Itse asiassa. Mullakin on yksi käyrä, mitä mä en saa derivoitua. Mä voin auttaa sua. Mitähän ne tekee siellä? Jaa. Jaakko, voiko sä auttaa mun ton laskun kanssa? Siinä oli lyhyt matikka, että kysyä tyhmiä kysymyksiä. Ne on oikeesti ihan idiootteja, mutta siis niinku, voitko niinku auttaa tää tässä? Joo, siis toi X menee tosta tohon. Ja sitten 1 + 1 on 2. Tai? Jaakko, nyt on muuten paha tilanne. Muistatko se meidän uuden tavaran toimittaja? Joo, se yksi Abi. Joo, just se. Se ammuttiin siis viime toimituskerralla ja meidän pitää löytää uusi tai tää tilanne riistäytyy käsistä. Oi ihan rauhassa. Hyvin tää menee. Mut mun on nyt pakko mennä jatkaa tuntia. Oiso. Vielä! Joo! Kyllä! Joo! Jee! Jaksaa! Hyvä! Jaksaa! Yes! Jaksaa! Yes! Yes! Huhhuh! Ai. Siis homman nimihän on se, että sä et voi laittaa tonne, vaan sun pitää laittaa toi tonne. Joo, miten mä tän ratkaisen? No siis, noi tekstiilikuudet, nehän koostuu näistä pitkistä molekyyleistä, siis ketjuista, molekyyliketjuista, ymmärrätkö? Joo. Siis ymmärsitkö nyt tämän lauseen? Se, että sä et voi laittaa tonne, vaan sun pitää laittaa toi tonne. Mut jos mä laitan tonne, Ei, kyllä sitten sä laitat tonne. Hei, lähdetäänkö sinne bailaan? Joo, lähdetään! Jaakko, me nyt lähdetään! Moikka! Hei, joo! Mä en jaksa mennä niitä sportata, kun mä olin eilen siellä Reissuvartsen-Pakkaratonilla ja se sattuu aivan hyvästi tää reissu. Nyt ei jaksa, kun sai reivaa kruutu. Mennään sitten hakkare joo. Jaakko voisi kuulla tän kappaleen kruutussa. Ihan varmasti joo. Ihan kuin Jaakko kruutussa. Bileet on loppuun vielä. Nyt mennään tanssimaan. Everybody dance now. Everybody dance now. Motherfucker. No niin, rakkaat mussukat, ihanaa kun olitte meidän lukion päivässä mukana. Kun muu lukio hiljenee ja aurinko painuu metsän taa,
Eräs opettajistamme on vielä paikalla ja vetäytyy talvijunille. Moi moi! Moi! Moi moi! Jaksaa, jes! Onks näin hyvä? Se on aina aika hyvä. Sitten nyt katot silleen yläviistoon. Silleen. Tää? Nojat tolleen. Ja sit katot sit Teijoa. Sitten silleen kurkkaat silleen. Noin. Ei oo luonnollinen. On! Oot silleen vähän kääntynyt. Nyt olee Jaakolla. Niin. Ei siellä oo ketään. Emme mennä sinne asti. Tulee nyt helvetti. N-Y-T. Nyt. Meil. Se ei se osunut. Make the ground shake.